Tää auto päästi ääni ennen kuin se lähti menemään edes. No niin, nyt kerrot minulle minkä takia täällä on vihreä palkki tuossa alakulmassa! Ei, pommititko sinä tänne myrkkykaasua? Joo, pommitin. Kuolemme ihan 5 sekunnin päästä. Voi hemmettiä! Tulee salkkaritkin tänään ja minä odotin sitä 5 päivää! Saakeli! Mä oon syömässä hampurilaisen näin viimeinen ateriani. Niin, minäkin ryöstän tästä vähän ja tungen minun jalkani tungen sen pöydälle. Menkää sinne, menkää eteenpäin, vangitsemme ankkoja. Ankkalinna, aina täynnä säpinää on ankka. Ei hitto, mehän ihan vihaan tuota laulua. Niin, minulla on hiukset. Täällä Ankkalinnassa on liian paljon ES. Olemme ES-robotteja, menkää eteenpäin tai muuten me ammumme teitä ES:llä. Ei mitä tahansa muuta, ei ES-ää. Minun mielestäni näissä duppauksissa käytetään liian paljon ES-vitsejä. Joo, olen samaa mieltä. Sen takia minä katsoin kierroon. No niin, nyt sillä välin kun nuo menevät tuolla eteenpäin, niin me tästä voisimme järjestää vastarintaliikkeen ja puhua nopeasti ja keksiä kaiken näköistä. Joo, minua levitin käteni ja nyt laitan ne taskuuni, koska pelaa taskubiljardia. Hei, älä tee taskubiljardia. Tässä minulla on jääkiekko maski. Ja se näyttää hyvin vihaiselta. Jee, se pelottaa kaikki tiehensä. Minusta tulee kova jätkä, kun minä otan sen naamalleni. Mä kerronko mitä kohta otat naamallisi. Mutta vihreää myrkkykaasua on täälläkin. Joo, olen samaa mieltä. Ei tarvitse edes olla samaa mieltä, kun se on fakta. Ei hitto, toi jätkä on fiksu ja sen takia osoitti sormea nyt tekis mieli muusata omat aivot. Okei, nyt tuolla on vihreä, ei kun punainen taivas, meni sekaisin sanasia. Maa on vihreä. Minä olen nainen! Nice! Duck tits! Woohoo! Aina täynnä säpinää on duck tits! Voima olkoon kanssasi! Olen Jedi Piraattiankka. Ja se tarkoittaa sitä, että minä pidän nuo siniset asiat ja minulla on havaa. Räjäytys! Kohta varmaan tapahtuu räjäytys. Saan sinut kiinni, olen robotti. Enkä ota tuota pommia edes pois. En ottanut pommia pois. Teknisesti tuo on mahdollista. Minä olen mustaihoinen ankka ja se tarkoittaa, että minä teen kung-fu-liikkeitä aina täällä radioaktiivismaailmassa. Siitä sait! En edes varoittanut ilman mitään syytä, vaan lyön ihmisiä, ei kun siis robotteja. Mutta minä pyydän tältä kädeltä nyt anteeksi. Okei, nyt minä tapan teidät kaikki, koska ette tappaneet ihmisiä tarpeeksi. Olemme valloittaneet tämän maapallon ja nyt... Minkä takia meillä kaikilla on samanlaiset äänet? Ei minne me ollaan menossa, en minä tällaisen suostunut. Vedetään jarrua, ei kun pakkia, ei kun... Hei, katsokaa mikä siellä meni. Ei vitsi, ne näki meidät. No, mitä ne tekee sillä? Ne pistää tän YouTubeen varmaan. Ei se mitään, meillä ei ole niin kehittynyttä teknologiaa, että kännykössä olisi videokuva. Hei, katsokaa tuolla on! Siis mulla ääni se muuttuu niin nopeasti, mutta minä... Katsotaan mitäs tuolla... Tämä jääkiekkomaski saa minut näköni... Oi, se on kamala! On ihan mukava olla välillä hiljaa. Ei, älä laskeudu, siellä on vieläkin sitä myrkkykaasua, ihan vihreä alakulma siinä nyt. No niin, nyt me kuollaan kaikki, ei saakeli! Ei hitto Disney, mitä sä menit tekemään tämmösiä akkoja vaan? Minä en halua olla Disneyn tekemään. Mutta jää sitten sinne saakeli. Vihaajat! Älä! Putkimetsä, jossa on paljon sinäputkikakkoja. No, noi oli varmaan pahiksia, mutta ne on varmaan sitten Ruotsista. Joo, ne on ruotsalaisia robotteja, mennään tappamaan ne. No niin, mutta siinä on portti avaruuden ja maapallon välillä.
Onneksi mustaihoinen ankka oli niin vahva, että avasi ton oven. Mitä hittoa? Täällähän on energiavaloa. Tommosia nyt ei, täällä on varmaan bileet järjestetään ihan just. Saakelin ruotsalaista aina järjestämässä bileitä. Hei, mitäs tuolla tapahtuu? Minulla on näin suuri ego. Minulla on näin suuri sormi. Mutta minä naisen jo! Joo, niin tajuan kyllä, että... Mutta jos meillä on ankkoja, niin minkä takia meillä on sormet ylipäätänsä? En minäkään ymmärrä! Tässä Disneyssä ei ole mitään järkeä. Tuolla mitä... Mennään eteenpäin, juostaan jonnekin poliisia pakoon. Mitä? Joo, mene sinä. Uhraudu meidän puolestamme. No okei. Olen nyt kyborgiankka. Ai hitto, se oli tyhmä. Ei se meni lukkoon, jee, vitsi. Piikkiseinä avautui siellä. Olemme paiksi, olemme ruotsalaisia. Mitä? Täällä on fiskaa! Eihän ne tykittää niitä ruotsin kieliopilla. Minä en opiskellut ruotsia kovin hyvin, koska olin huono. Kirjoitin nimeni väärin aina kokeissa. Sain 4. Ai. Ei vitsi, ne huomaa, saakeli! Laaseria tulee ja... Ruotsinkielistä laaseria, mastakaa vähän suomalaista laaseria tästä. Ei punaiset, älkää tulko halimaan minua, minä en siedä ja... Olenko minä joku Megaman, kun minulta tulee laasereita ja sinä... Saakeli heitto. Juuri noin, olen ihan siisti. Piiloon! Mitä se meni piiloon? Voi ei, minä en siedä näkymättömyyttä. Se on liian ruotsalaista. Minä levitoin, olen joku saakelin klonkkukin kuninkaan paluusta, kun minä leijun täällä ympäriinsä. Minä otin sinulta kiinni! Mitä et tehdä asialle? Minä otin sinut kiinni! Joo, en keksi mitään.